Ciao, meikäläinen olet ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan vähän Hunger Gamesia Mindplexissa ja pelaillaan yksin tällä kertaa. Voitais lähteä vaikka tonne suuntaan, koska musta tuntuu, että sinne ei kovin moni lähe. Ja katsotaan tosissaan, miten tää peli menee. Ja mä voisin kertoa teille jotain tosi hauskaa. Mä oon kuvannut tänään päälle 10 peliä. Mä oon kuollut jokaisessa niinku joko ekan tai tokan pelin aikana, ei fightin aikana. Ja voin sanoa, että mä en kauheasti nauti kuolla. Olen rakennut itsekseni. En ole kyllä purkanut sitä kenenkään. Muuta kuin olin läpällä, sille meni pois. Yhdelle ihmiselle, mut. Joo. Vitsi mitä kamaa. Tää tuli aika hyvät tavarat. Vörtti. Vörtti tulla tänne suuntaan. Kivimiakka. Kananmuna. Se oli tosi hyvä. Mut vitsi, meillä on melkein chain fullit ja kivimiekkokin. Ihan piru hyvä. Ihan piru hyvä. Sienisoppa. Vitsi, tää peli menee muuten hyvin. Okei, okay, en sano noin, koska mä tiedän, että mä tuun kusessa sen kohta. Joten, joo. Repskops. Siellä on ihminen. Tai oli jo. Mikä onka. Mä menen pistele sitä päin, koska... Koska tuota, mä haluan sen housut ja levelit siitä. Koska mä jostain syystä kiinnostaa enchantata. Mä näen sen, että sä näet sen chestin. Ois pitänyt ehkä venää sijaista, että sä kattois sen chestin, mutta... Nice! Ei, siinä oli chain housutkin. Miksei sä käyttänyt niitä? Ehkä se olisi ollut full goldi. Ehkä se oli vähän tyhämä. Mutta ei se haittaa. Mä käytän näitä paremmin kuin sinä. Oo, ne sopii mulle paremmin. Ne peittää mun hienot alushousut. Joten... Nyt mä oon puola-alasti. Mä oon semmosissa ketjuverkkareissa kulkemassa. Melkein kuin pierverkkarit mun ketjusta. Vitsi, kun mulla tuntuu, että netti pätkii. Aa, miksköhän? Miksi mun netti on noin huono? Mitä mun nettiä vaivaa? Hei, nyt en tykkää kuule yhtään. Mä en tiedä vaikuttiko toi mihinkään, mutta jos tästä restasin blokit, kun mä käännyin vasemmalla päin F3, kun katoin FPS. 26. Mun FPS on tosissaan kyllä 26, mä katoin sen kahdesta eri lähteestä, mutta... Mun nettilagi. Mä en tykkää. Nää kaikki näyttää tulevan ihan ajallaan, mutta... Itse kun mä en osu tähän ihmiseen. Moi. Moi koira tuli eteen, mä en viitten lyö sitä, koska se pisteli sitä enemmän kuin minä. Mä olisin ottanut tuolta turpaa ilman mun koira ihan vaan, koska mä en saanut siihen hittiin yhtään. 91 blokki MLGGG. Joo. Aa, mun netti tuli takas. Nautin. 38 blokkia tässä jossain ihminen. Tai mikä tää nyt ikinä onkaan. Ei tää ihan ihmiseltä vaiku. Ahaa. No silläkaan netti sitten. Luulit se on mulla vaan, mut. Kaikilla näköjään. Kato, varppii vähän. Mä sain silti sen timantin kuitenkin nyt. Yksi tärkeimmistä asioista. Otettava huomioon. Considering that I am a good flower. Tuu tänne, mulla on tyyny. Tuu tänne, please, mulla on tyyny. Tuu tänne, please, mulla on tyyny. Mä menen tänne piiloon. Miten sä pääs tuosta tulis mukaan? Mä en ymmärrä, miten sä pääs kaksi blokkia tuosta pentolle. Oho! What? What? Mä tapoin sen. Vitsi, mä oon onnekas. Myönnän se itekki.
Okei, nyt vaan lähdetään pois, koska mä en jäänyt turhaan noita ottamaan noita tavaroita. Pari pelaajaa enää elos. Mä oon yksi niistä parista. Yes. Onnistuisiko vihdoin tää peli? Tää on mennyt ihan pirun nopeasti muutenkin. Tässä menee vasta 6 minuuttia about. Katsotaan tota kelloa. Vai onko toi niinku aikaa mennyt 4 minuuttia ja jäljellä 6 vai mitenpäin? Mä en ihan oo varma. Mä näin tuolla ihmisen, tai olion, mikä onkaan. Mutta mä ajattelin, että mä menen mieluummin enchanttaa vähän näitä mun tavaroita. Koska koen sen vähän tärkeämmäksi tällä hetkellä. Yes. Moi. Vitsi, mä oon tyytyväinen. Miten vaan tää peli menee, niin mä uppaan tämmösen soosatavaroon. Vein, ei. Nyt vähän enchanttia siihen, sharpnessi. Hyvä. Noni, äkkiä se tota housut. Prottu 1. Nyt äkkiä kaikki vaan. Prottu 1. Prottu 1 ja... Näihin ei saatukaan enää mitään. Mut joo. Mut joo. Mitäs sulle? Kysytään, että mitäs sille kuuluu. Okei, on vähän 4 arrovia vielä. Hyvä. Älä tämä mua Joker Place. Please. Otetaan tää miakka tosta, että ei saa sitä. Repskops. Mä jostain syystä oletin, että oli Jokeri Place, sillä oli toi trolliskini. Tai trolliskini ja trolliskini, mut toi kyllä että... Jee! Mä tapoin sen. Jees. GG. Kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Jos yhtään tykkäsitte videosta, jättäkää tykkäys. Ja se peli oli noin 6-7 minuuttinen oikeasti vaan. Ei mulla ollut muuta. Seuraavaan videoon asti se olisi. Ciao!